Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Edelleen pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, oululaisessa pizzeriassa sattui 18. päivä helmikuuta ampumavälikohtaus, jossa 24-vuotias mies, ilmeisesti vailla motiivia, surmasi ravintolan työntekijän ja haavoitti toista. Lopuksi hän ampui itsensä. Sama henkilö oli aiemmin tuomittu raa'asta kirvessurmasta 11 vuoden ehdottomaan vankeuteen. Mutta hänet oli laskettu vapauteen, hänen istuttuaan tuomiosta alle 4 vuotta, siis kolmanneksen. Tällainen rikosseuraamuskulttuuri loukkaa tavallisen ihmisen oikeustajua, on pilkantekoa uhreja ja näiden omaisia kohtaan, sekä vaarantaa hyvin kouriin tuntuvalla tavalla syyttömien sivullisten hengen ja terveyden. Kysyn oikeusministeri Henrikssonilta, mihin konkreettisiin toimiin hallitus aikoo ryhtyä tai on ryhtynyt tämän vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen jatkuvan tilanteen korjaamiseksi. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, erittäin hyvä kysymys ja erittäin valitettava tapaus, joka Oulussa sattui. Meillähän on järjestelmä, joka lähtee siitä, että jos henkilö on tuomittu elinkautiseen, niin tehdään aina arvio siitä edellisen hallituksen ja edellisen eduskunnan päätösten mukaisesti, että voidaanko tämä henkilö vapauttaa, onko hän itselleen ja muille vaaraksi. Toki tilanne on se, että meidän pitäisi myös miettiä, että pitäisikö meidän myös muiden vaarallisten rikoksen tekijöiden osalta päätyä siihen, että tällainen vaarallisuusarviointi aina olisi tehtävä. Tämä on asia, jota nyt pohditaan oikeusministeriössä ja lähden siitä, että meidän virkamiehet yhdessä rikosseuraamuslaitoksen henkilöstön kautta tulee esittämään jotakin tässäkin asiassa. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, on korostettava, että vastuu rikoksesta kuuluu tekijälle, ei yhteiskunnalle, eikä edes tälle hallitukselle. Yhteiskunnalla on kuitenkin vastuu siitä, ovatko väkivaltaisiksi tiedetyt taparikolliset vapaalla jalalla vai lukkojen takana. Yksi ilmeinen epäkohta on rikoslain 2C-luvun 5. pykälä, joka tekijän iästä ja niin sanotusta ensikertalaisuudesta riippuen leikkaa nimellisiä tuomioita kolmanneksella, puolella tai jopa 2/3. Tämän pykälän nojalla muun muassa henkilö, joka on malttanut olla 3 vuotta syyllistymättä vankeudella rangaistamaan rikokseen, on ensikertalainen. Lähtökohtana voisi olla, että oikeuden langettamat tuomiot istutaan kokonaisuudessaan ja että ehdonalaiseen pääsy olisi erityisestä syystä sovellettava poikkeus. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, meillä on Suomessa pitkään ollut tämä käytäntö. Ja todella tilanne on se, että jos on nuoresta rikoksentekijästä kysymys alle 21-vuotiaasta, niin hän voi päästä ehdonalaiseen vapauteen, kun hän on suorittanut kolmanneksen rangaistustaan. Viime hallituskaudella muutettiin näitä säännöksiä, mitä koskee elinkautiseen tuomioon tuomittua alle 21-vuotiaasta. Ja näiden rikoksentekijöiden osalta tämä vähimmäisaika on tästä lähtien 10 vuotta. Se, että normaalisti istutaan puolet tuomiosta, se on ollut meillä pitkä käytäntö. Ja myös tässäkin suhteessa on tilanne se, että mitä tulee näihin vaarallisiin rikoksentekijöihin, niin niissä tarvitaan tämä vaarallisuusarviointi.
Edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, poliisi on julkisuudessa antanut arvioita siitä, kuinka vanhuksiin kohdistuvat rikokset tulevat lisääntymään tulevaisuudessa. Erityisenä huomiona on myös nostettu esille ulkomaisten rikoksentekijöiden osuus sekä rikoksen suunnitelmallisuus ja ammattimaisuus. Meillä väestö ikääntyy ja tämän vuoksi entistä useampi puolustuskyvytön ikäihminen saattaa joutua rikoksen uhriksi. On todella surullista lukea päivittäin lehdistä, kuinka ulkoilemassa ollut vanhus on joutunut rikoksen uhriksi. Se, että puolustuskyvyttömältä vanhukselta viedään rahapussi ja hänen omaisuuttaan, on väärin. Mutta mielestäni erityisen törkeäksi tapauksen tekee se, että vanhus joutuu usein myös fyysisen väkivallan uhriksi. Kysynkin arvoisalta ministeriltä, onko Suomessa riittävät tuomiot vanhuksiin kohdistuvissa rikoksissa? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, viime vuoden tilastot osoittavat sen, että väkivaltarikollisuus on lisääntynyt. Ja totta kai siinä on kaikki ihmiset, niin vanhukset, lapset, nuoret, ovat haavoittuvassa tilanteessa. Se, mitä pystytään tekemään, niin siinä on kyse ennaltaehkäisystä. Me ei varmasti voida koskaan päästä sellaiseen yhteiskuntaan, missä meillä ei olisi väkivaltaa tai rikollisuutta ollenkaan. Mutta tietysti on tärkeää, että me pyritään kaikin keinon myös siihen, että vanhukset tuntevat olonsa turvalliseksi, että he asuvat sellaisissa olosuhteissa, missä löytyy apua silloin, kun sitä tarvitaan. Ja niin edelleen. Tämä on laaja kysymys ja tähän tarvitaan meidän jokaisen suomalaisen panostus, jotta me saadaan turvallisempi huominen. Edustaja Juvonen. Puhemies. Helsingin hovioikeus langetti vähän aikaa sitten espoolaiselle keskikäiselle miehelle 5 vuoden tuomion lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Päälle tulivat vielä maksettavat korvaukset 45 000 €. Tuomiota voidaan pitää hovioikeuden näyttönä siitä, että kovempiinkin tuomioihin olisi varaa. Espoon käräjäoikeus oli tuominnut miehen 4 vuodeksi vankeuteen ja myös korvaukset olivat pienempiä. Kysynkin ministeriltä, miksi ei kovempia tuomioita jo heti? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, meillä on riippumaton tuomioistuinlaitos ja me lähdemme siitä, että meillä on vallan kolmijako. Tässä talossa päätetään lainsäädännöstä, hallitus toimeenpanee asioita ja sitten tuomioistuinlaitos tuomitsee tämän talon lakien mukaisesti. Meillä rangaistusasteikot antavat mahdollisuuden tuomioistuimille tuomita myös hyvin ankaria rangaistuksia tällaisista rikoksista ja tuomioistuimet itse päättävät, kuinka vakavasta rikoksesta on kyse ja mikä heidän mielestä on sopiva rangaistus jokaiseen yksittäiseen tapaukseen. Edustaja Alatalo. Puhemies, tietysti voidaan aina keskustella, mikä on rangaistuksen pelotearvo ja sen rangaistusarvo, mutta joka tapauksessa niin tuntuu ihmeelliseltä ja kansan oikeustajun vastaiselta se, että kun on tällaisia taparikollisia, jotka tekevät useita rikoksia, niin he saavat ikään kuin alennusta silloin, jos tekee enemmän rikoksia, niin silloin tämä tuomio ei tule riittävän suureksi. Yksi vähän lievempi asia on se, että viime kaudella valitettavasti muuntorangaistus poistettiin sellaisena kuin se on ollut, ja tämä on aiheuttanut näpistelyjä, varkauksia tuolla kauppaliikkeissä ja muuallakin, joihin ei voida mitään. Oikeastaan nämä taparikolliset nauravat yhteiskunnan säännölle tältä osin, ja kaupan liittohan on muun muassa todennut, että aiheuttaa 10 miljoonien vahingot. Ja tämä, me kaikki maksamme, me kansalaiset, tämän sitten omasta kukkarostamme. Onko tässä jotakin muutosta tapahtumassa? Aiotteko muuntorangaistukseen vielä palata? Tiedämme, että se voidaan oikeudenkäynnin kautta kyllä toteuttaa, mutta se on erittäin vaikeutettu menettely ja olisi jonkinlainen pelote olemassa kuitenkin. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, joo, edellisellä hallituskaudella päätettiin, että poliisien antamat sakot eivät ole enää muunneltavissa vankeudeksi. Eilen todella oli tässä suhteessa merkittävä päivä, koska toimikunta, joka on miettinyt tätä asiaa, niin luovutti mietinnönsä. Ja nyt ehdotus on se, että otettaisiin käyttöön niin kutsuttu sakkorangaistus.
sakkopalvelu, eli muuntorangaistuksen sijaan tulisi tämä sakkopalvelurangaistus. Eilen sain tämän mietinnön itse, se on aika laaja, ja lähden siitä, että se lähtee nyt lausuntokierrokselle. Sen jälkeen toivon, että nopeassa tahdissa pystymme vetämään siitä johtopäätökset ja että eduskuntaan tulee tästä esitys niin pian kuin se on mahdollista. Eli valoa tunnelissa näkyy myös, mitä koskee muuntorangaistusta. Edustaja Packalén. Arvoisa puhemies, Oulussa tapahtuneessa henkirikoksessa tekijä kuului tunnukselliseen rikollisjengiin. Rikoksen tekeminen rikollisjengin jäsenenä löytyy rikoslaista koventamisperusteena. Tämä on kuitenkin käytännössä osoittautunut toimimattomaksi pykäläksi. Rikollisjengin arvoasteikossa alemmilla portailla olevat henkilöt ottavat syyn niskoilleen varsinaisten jäsenien ja erityisesti jengin johdon tekemistä rikoksista. Tämä on johtanut siihen, että viranomaiset ovat varsin voimattomia taistelussaan järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan. Haluankin kysyä oikeusministeri Henrikssonilta, mihin toimenpiteisiin hallitus aikoo ryhtyä tämän asian korjaamiseksi? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, rikollisjengit ovat todella, tai sanotaan näin, rikolliset jengit eivät sovi suomalaiseen yhteiskuntaan ollenkaan. Ja on sääli, että he ovat päässeet myös Suomeen ja että heidän toimintaa löytyy täältä niin laajasti kuin löytyykin. Tilanne on tietysti se, että ei löydy yhtä ainoata oikeata vastausta tähän kysymykseen. Meillä on lainsäädännössä tämä pykälä, johon edustaja itsekin viittasi, ja tuomioistuimet senkin ottavat omassa päätöksenteossaan huomioon sillä tavalla, niin kuin laki edellyttää. Muuten tässä asiassa niin olisi syytä myös kääntyä sisäministerin puolelle. Edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, rikosten uhrien asema on se, johon tulee kiinnittää huomio ja rikosten uhreja tulee suojella kaikin tavoin. On esiintynyt tapauksia, jossa vakaviin väkivaltarikoksiin tuomitut uhkailevat vankilasta käsin uhrejaan. Ja uhrien on hyvin vaikea ymmärtää, että esimerkiksi 6 vuoden tuomion saatuaan rikollinen käveleekin 2 vuoden päästä kadulla vastaan. Ja kysyikin oikeusministeriltä, tulisiko harkita Lex Meganin tyyppistä lakia, joka on Yhdysvalloissa voimassa, jossa vakavien väkivaltarikollisten uhreille ilmoitetaan, milloin rikollinen vapautuu vankilasta. Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, yhdyn siihen, että tämäkin on hyvä kysymys. Tässä voi ylipäänsä todeta sen, että kun tässä viitattiin Yhdysvaltoihin, niin Yhdysvalloissa noin 1% väestöstä istuu vankilassa. Suomessa me ei halua sitä tilannetta mitenkään, ja senkin takia me tarvitaan ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä. Mutta on ihan totta, niin kuin kysyjäkin otti esille, että lähiomaisille uhreille se on aina hankala paikka, kun tietää, että joku, joka on tuomittu väkivaltarikoksesta, pääsee ulos. Ja sen takia meillä on lähestymiskielto, lainsäädäntö ja niin edelleen. Mutta mikään ei myöskään meidän hyvässä maassa ole niin hyvää, ettei sitä voitaisi parantaa. Ja edustaja Paloniemi. Puhemies, väkivaltarikokset ovat lisääntyneet, kuten ministerikin tuossa äsken totesi. Vaikka ministeri Räsänen ei nyt näytä olevan paikalla, niin haluaisin teiltä kysyä, että miten tähän yhtälöön teidän mielestänne sopii se, että poliisien määrää ollaan ilmeisesti rajusti vähentämässä. Samaan aikaan oikeuslaitoksen ja vankiloiden toimintamäärärahat ovat kortilla, ja tiedämme kaikki senkin, että meidän vankiloissa on entistä moniongelmaisempia vankeja, jotka tarvitsisivat lisää ja parempaa kuntoutusta. Miten tämä yhtälö toimii? Viittaan tähän alkuperäiseen kysymykseen, mikä täällä esitettiin. Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, totta kai tilanne on huolestuttava, jos poliisien määrää tästä joudutaan alentamaan. Ja toivon itse, että
näin rajuisiin toimenpiteisiin ei tarvitsisi lähteä, koska me tiedämme sen, että jos poliisia ei ole riittävästi, niin silloin ei ole riittävästi resursseja tutkia kaikkia rikoksia, niin silloin tietysti tilanne on se, että voi olla, että ei pystytä siihen, mitä meidän oikeusvaltio edellyttää kuitenkin. Meidän on tärkeää pitää huoli siitä, että oikeusturva toimii ja että ihmisten luottamus meidän koko järjestelmään oikeusturvaan pysyy korkeana. Edustaja Salonen. Arvoisa puhemies, Suomen kansan oikeustajuun ei mahdu sekään, että lapsiin kohdistuvat seksuaalirikolliset voivat tuomionsa jälkeen jatkaa työtä lasten ja nuorten parissa. Esimerkki tällaisesta nähtiin taannoin Raumalla, jossa nuoriso-ohjaaja jatkoi 3 vuoden ajan työtään nuorten parissa tuomion saamisen jälkeen. Voimme siis hyvällä syyllä kysyä, että onko oikein, että ne tahot, jotka tietävät tuomiosta, eivät ole velvollisia ilmoittamaan siitä esimerkiksi työnantajalle. Lakialoite tuomioistuinten ilmoitusvelvollisuudesta ja sen laajentamisesta jätettiin muutama viikko sitten. Haluaisinkin kysyä, että aikooko ministeri puuttua tähän epäkohtaan, jonka 101 kansanedustajaa täällä nostivat esiin, ja heidän mielestään tämä epäkohta altistaa lapsemme vaaralle. Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, tämä kysymys kuuluu osittain myös työministeri Ihalaiselle, koska on kyse siitä, mitä on työnantajien velvollisuus. Siitä on selvät säädökset tämän päivän lainsäädännössä. Se, että ovatko ne tyydyttäviä tai ei, niin siitä voi olla ehkä monta mieltä, mutta parantamisen varaa myös tässäkin on. Itse olen juuri vastannut yhteen kirjalliseen kysymykseen, jossa kysyttiin sitä, että mitä aiotaan tehdä yhdistystoiminnassa mukana olevien henkilöiden osalta, jotka toimivat lasten ja nuorten parissa. Ja siinä on tulossa myös EU-direktiivi, joka osaltaan myös tulee myötä vaikuttamaan siihen, että luulen, että me saadaan Suomessa kohta lainsäädäntö, joka antaa yhdistyksille mahdollisuuden kysyä ihmisten rikostaustaa. Ja tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrymme seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kalmari. Arvoisa herra puhemies, keskustan ryhmä haluaa toivottaa kaikille naisille hyvää kansainvälistä naisten päivää ja siirtyä iloisempiin aiheisiin, ruoka, joka koskettaa kaikkia suomalaisia. Tämä hallitus lupasi viedä eteenpäin ruokapoliittisen selonteon linjauksia, joilla suositaan lähi- ja luomuruokaa sekä vaaditaan alkuperämerkinnät näkyviin. Tilanne on tällä hetkellä se, että kuluttajaa johdetaan surutta harhaan käyttämällä nimikkeitä, jotka antavat mielikuvan kotimaisuudesta. Kotimainen meetwursti tai suomalainen ruisleipä on ilmeisesti hallituksen mielestä ihan ok, vaikka liha tulisi Brasiliasta ja jauhot Puolasta. Pakkausmerkinnöissä todetaan jatkuvasti virheitä. Edes eduskunnan ravintolassa emme voi tietää, onko kana tullut Thaimaasta vai kotimaasta. Pakkausmerkintöjen valvonta on kuntien vastuulla. Hallitus on istunut jo keväästä lähtien, emmekä ole saaneet lakiesitystä alkuperämerkinnöistä eduskuntaan. Kysynkin asianomaiselta ministeriltä, onko pakkausten alkuperämerkintöjä koskeva laki valmistelussa vai onko hallitus tässäkin asiassa toimintakyvytön? Ministeri Koskinen. Niin, arvoisa herra puhemies, hallitus ei ole toimintakyvytön näin naisten päivänäkään, eikä minä muunakaan päivänä. Tässä alkuperämerkinnät tulee suoraan tuolta EU-lainsäädännöstä, ja viime kesänä EU-parlamentti hyväksyi uusia säädöksiä, millä tavalla merkintöjä pitää tehdä. Ja meidän mielestä ne merkinnät, päätökset, mitkä siellä EU:ssa tulivat, olivat aika puutteellisia. On erittäin pitkiä siirtymäaikoja, koska pitäisi merkitä ja millä tavalla pitäisi merkitä. Oikeastaan ainoa, mikä tällä hetkellä pitää merkitä kunnolla, on naudanliha. Ja sen suhteen me toivomme, että EU:ssa päästäisiin nopeammin liikkeelle. Toistaiseksi menemme tämän lainsäädännön mukaan, mikä on. Mutta tämä hallitus ja meidän ministeri on joka paikassa korostanut, että mikään ei estä merkitsemästä vapaaehtoisesti jo tällä hetkellä sitä, mistä elintarvikkeet tulee. Jos täällä eduskunnan ruokalassa, joka ruokalaa pitää, haluaa merkitä se, että mistä päin se kana on
tullut sinne eduskunnan ruokalaan, sen voi tehdä koska tahansa. Ja sitä kuluttajien on syytä vaatia. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Kalmari. Arvoisa puhemies, tässäkin näkee, että usein me päättäjät puhumme kauniisti lähiruuasta, mutta toteamme, ettei asialle voi tehdä mitään. Kyllä voi. Lastemme ei ole pakko syödä muista maista rahdattua kanaa tai maitoa, ei myöskään kasviksia ja marjoja, jotka ovat salmonellan kantajia jätevedellä kastelun seurauksena. Julkisessa ruokailussa voi suosia kotimaista, kun tehdään tästä strateginen päätös. Kysynkin, miksi ministerit eivät näytä esimerkkiä omassa ministeriöissään? Ministeriöissä tarjotaan lounaita ja päivällisiä, mikäli ministeriöiden omissa hankinnoissa tärkeimmäksi osoittautuu vain hinta, on muu toiminta maa- ja metsätalousministeriön asettamaa julkisia ruokahankintoja edistävää neuvottelukuntaa myöten hurskastelua. Kysynkin maa- ja metsätalousministeri Koskiselta, pitääkö mielestänne elintarvikkeita kilpailutettaessa minimivaatimuksena olla Suomen lainsäädännön taso ympäristön, eläintenhoidon ja hygienian osalta? Ja ministeri Koskinen. Arvoisa herra puhemies, jos lähtisi tuota positiivasta päästä liikkeelle, niin meillä on pysyväisohje, ja tiedän, että pääministeri Katainen on antanut samanlaisen ohjeen, että aina kun me isännöimme tilaisuuksia, niin niissä tilaisuuksissa tarjotaan kotimaista lähi- tai luomuruokaa. Sen jälkeen keittiö valmistaa sitä, ja toivon ja uskon, että tämä hallituksen muukin ministerit noudattaa tätä samanlaista ohjetta, ja toivottavasti tämä leviää laajemmaltikin. Suomessa löytyy loistavia esimerkkejä lähi- ja luomuruoan tarjoamista ravintoloista tai jo myös kaupoista ja muista. Tämä lähi- ja luomuruoka on mennyt hyvää vauhtia eteenpäin ja eilen sitä annettiin muun muassa selvitys, jonka perusteella teemme uusia toimenpiteitä, mitä asiaa viedään eteenpäin. Hankintalainkin perusteella tällä päivänä voidaan kilpailuttaa hankintoja, siinä mielessä voidaan katsoa ei pelkästään hinta ratkaisena tekijänä, vaan muitakin kriteereitä voidaan käyttää. Esimerkiksi eilisessä tilaisuudessa, kun saamme hyvän esimerkin sieltä Savosta päin, missä Kiuruvedellä on tehty loistavaa työtä siitä, millä tavalla hankintaa voidaan ohjeistaa niin, että myös lähi- ja luomuruoka pärjää kilpailussa. Pääministeri Katainen. Arvoisa herra puhemies. Vähän niin kuin ministeri Koskinen tuossa totesi, meillä on suosituksena hallituksessa, että tarjoamme suomalaista mielellään luomuruokaa. Tämä on muutos edellisiin hallituksiin, mutta ei niin, että tämä on täysin kategorinen. En voi sanoa, että esimerkiksi Kesärannassa vieraille tarjotaan vain ja ainoastaan suomalaista ruokaa, mutta tänään tulee Portugalin pääministeri käymään ja siinä taitaa olla valtaosaltaan suomalaista ruokaa. Se on myös suomalaista ruokakulttuuria, ei pelkästään raaka-ainetta, vaan suomalaista ruokakulttuuria, jota tarjotaan ja edistetään. Minusta tämä on pieni asia, ei tämä maata merelle viskaa, mutta kuitenkin koen sen tärkeänä, että edistämme tätä asiaa vähän toisella tavalla kuin aikaisemmin. Ja ruokateollisuus on erittäin suuri mahdollisuus Suomelle. Se on kulttuurinen, se on tapakulttuurinen, mutta se on myös iso taloudellinen mahdollisuus Suomen kaltaiselle puhtaalle maalle. Ja ministeri Arhinmäki vielä. Arvoisa puhemies, on tärkeää, että ruokakulttuuria edistetään ja edistetään sitä, että suomalaiset enimmässä määrin ostaa kotimaista ruokaa, ostaa luomuruokaa, jos se on mahdollista. Ja voin todistaa, että valtioneuvosto ainakin omalta osaltaan tätä periaatetta pyrkii edistämään, nimittäin sain valtioneuvostolta hän lahjaksi lahjakortin suomalaista lähiruokaa ja luomuruokaa myyvään kauppaan. Edustaja Timo Korhonen. Ja arvoisa puhemies, oma elintarviketuotanto, suomalainen lähiruoka on totta kai myös suuri kansantaloudellinen kysymys, onhan elintarvikesektorimme kaiken kaikkiaan suurin tai ainakin toiseksi suurin tuontia korvaava kotimarkkinasektori. Suomalaisen ruoan käytön lisääminen on siis myös monella tavalla kestävyysvajetta pienentävä tekijä ja haluaisinkin pääministeriltä kysyä, kehysriihi on tulossa, kuinka te haluaisitte huomioida tämän merkittävän elintarvikesektorin tuontia korvaavan merkityksen näissä kehysriihikeskusteluissa myönteisellä tavalla?
Ja pääministeri. Arvoisa puhemies, ministeri Koskisella on varmasti paljon hyviä ideoita, mutta luulen, että ihan kaikkia niitä toiveita ei voida toteuttaa. Mutta aihepiiri on siitä huolimatta äärettömän tärkeä. Kysymys on kaikista eniten kahdesta asiasta. Ensimmäinen on se, että suomalainen elintarviketuotanto on kannattavaa, ja toinen on se, että kuluttajat vaativat ja valitsevat. Ja tämä jälkimmäinen puoli on, siihen voidaan vaikuttaa ehkä joillakin poliittisillakin toimilla, mutta erityisesti tässä katse suuntautuu kauppaan. Ja myös siihen, että suomalaista ruokakulttuuria itsessään arvostetaan. Suomalaista kokkiosaamista, suomalaista kouluruokailua, että tehdään julkisia hankintoja tehtäessä valitaan jollakin muullakin perusteella kuin pelkästään hinnalla. Ja tässä itse asiassa on vähän laajemmat harteet sitten kuin pelkästään maan hallitus, mutta ilomielin tehdään oma osuutemme. Mä uskon erittäin vahvasti siihen, että tulevina vuosina elintarviketalous, ruokakulttuuri voisi olla Suomelle työllistävä ja talouskasvua tuova sektori aivan toisella tavalla kuin tähän mennessä. Edustaja Sankelo. Joka on todella tärkeä asia, niin kuin tässä keskustelussa on jo esille tullut. Suomalaiset kuluttajat, kauppa ja ravintolat haluavat lisää lähiruokaa. Yrittäjiä ei kuitenkaan ole tällä hetkellä riittävästi, eivätkä lähiruuan kysyntä ja tarjonta kohtaa. Pienyrittäjän arkea ovat mutkikkaat säädökset, markkinatiedon puute sekä huoli taloudellisesta kannattavuudesta. Nykyhallitus on asettanut maatalouspolitiikan strategiseksi tavoitteeksi luomu- ja lähiruuan kääntämisen vahvaan nousuun. Se on erinomainen asia. Kuluvan viikon tiistaina julkaistussa lähiruokaselvityksessä todettiin muun muassa, että alalta puuttuu yhteistyötä ja koordinaatiota kaikilla tasoilla. Kysyisinkin ministeri Koskiselta, miten hallitus aikoo vahvistaa selvityksen pohjalta lähiruuan saatavuutta Suomessa? Ministeri Koskinen. Arvoisa puhemies, tämä selvitys, mikä sian tiistaina julkistettiin, on erittäin hyvin tehty. Ja se oli ensimmäinen askel tässä hallituksen lähiruoka- ja luomuruokaohjelmassa. Eli ensin kartoitettiin näitä ongelmia ja pullonkauloja, tämän jälkeen sitten ryhdytään ratkomaan niitä. Ensi viikolla ministeriössä aloittaa lähiruokakoordinaattori, jonka tehtävänä on muun muassa käydä nyt tämän selvityshuolan läpi ja sen jälkeen tehdä omia esityksiä, millä tavalla asia etenee. Ja tämän kevään aikana valmistuu tämä varsinainen lähiruokaohjelma, jota sitten lähdetään viemään eteenpäin niillä vähäisillä rahoilla, mitä nyt olemme saaneet lisää tähän asiaan. Mutta myös yksi hyvä asia on todeta, että tämä keskustelu niin täällä tänään eduskunnassa kuin muutenkin julkisessa käyty keskustelu lähiruoasta antaa varmasti mahdollisuuksia monille yrittäjille. Ja moni yrittäjä toivottavasti miettii, että olisiko tässä sen tyyppistä asiaa, missä minunkin yritykseni voisi laajentaa tai menestyä tai synnyttää uutta yritystoimintaa tällä alalla. Ja kannustan tietysti kaikkia ihmisiä tälläkin sektorilla yrittäjyyteen niin kuin ylipäätään. Ja edustaja Mattila. Arvoisa herra puhemies, edustaja Kalmari otti täällä esille todella tärkeän asian, eli tämän lähiruuan, jota meillä on ihan todella hankintalain puitteissa mahdollista edistää, jotta se otetaan esimerkiksi kuntastrategiaksi, niin kuin meillä tuolla Oulun puolessa Vaalan kunta on ottanut, ja se ohjaa todella selkeästi sitten kouluruokailua. Eli kyllä tämä voisivat toteuttaa vaikka kaikki Suomen kunnat. Eli kysymys kuuluu, aikooko hallitus edistää julkisissa hankinnoissa lähiruuan edistämistä? Ja opetusministeri Gustafssonille kysymys, onko tämä ruokakasvatus otettu tarpeeksi huomioon kouluissamme opetusohjelmassa? Ja ministeri Koskinen. Puhemies, syksyllä kun jaamme erilaisia hankerahoja, niin muistaakseni yksi hanke suuntautui nimenomaan siihen, että millä tavalla lisätään tietoisuutta kunnissa tässä hankintalain hyväksikäyttämismahdollisuuksista, eli millä tavalla julkisia hankintoja voidaan kilpailuttaa ja millä tavalla ja mitä valintakriteereitä voidaan käyttää. Tämä etenee ja
onneksi myös julkisuudessa on paljon hyviä esimerkkejä, mistä kuntapäättäjät voivat itsekin ottaa sitten oppia, että millä tavalla kannattaa kilpailuttaa, jos halutaan suosia lähiruokaa. Yksi esimerkki oli, mikä tuli Kiuruvedeltä, se, että kuinka tuoretta leivän pitää olla siellä koulussa, kuinka monta tuntia pitää olla leipomisesta. Jos siinä on tiettyjä aikarajoja, niin on selvää, että kaikkihan ei siihen kilpailuun pysty vastaamaan. Ja on monia muitakin hyviä esimerkkejä. Eli olennaista on tässä, että tämä tietoisuus lisääntyy, ja tämä on myös loistava paikka ajatellen tulevia syksyn kunnallisvaaleja. Tässä varmaan saadaan paikallisia teemoja nostettua myös kuntavaalikeskusteluun. Ministeri Gustafsson. Arvoisa puhemies, edustaja Mattilan kysymys koskien tätä ruokakasvatusta, ruokakulttuuria suomalaisissa niin peruskouluissa kuin oppilaitoksissa laajemminkin on mielestäni hyvinkin tärkeä. Olen eri yhteyksissä puhunut paljon ja nostanut esille peruskoulun osalta laajemminkin arvokasvatuksen, mutta myöskin tapakulttuurin. Ja näen, että hyvät ruokailutavat, hyvä monipuolinen ruoka, riittävän ajan varaaminen kouluruokailulle ja niin, että se mahdollisuuksien mukaan myös tapahtuisi valvotusti, on mielestäni erittäin tärkeä asia. Ja nyt kun tuntijakoa uudistetaan ja sen jälkeen myöskin opetussuunnitelmia, niin tulen huolehtimaan siitä, että noin laajasti ottaen tähän ruokakasvatukseen tullaan kiinnittämään opetussuunnitelma perusteissa huomiota. Edustaja Leppä. On hyvä, että pääministeri otti esille ruoantuotannon kannattavuuden. Se on se kaiken A ja O. Siltä kaikki lähtee, että meillä suomalaista ruokaa myös tulevaisuudessa on. Arvoisa hallitus, teillä on kaksi asiaa, vähintäänkin kaksi asiaa, jotka eivät maksa mitään, jotka yhdistävät tuottajan, ruoan tuottajan ja kuluttajan oikeudet ja oikeudenmukaisuuden. Toinen on tämä edustaja Kalmarin esiin nostama alkuperäasia. Siinä on kysymys myöskin erittäin paljon kuluttajan oikeusturvasta. Mitä hänelle aidosti kerrotaan, mutta samalla sillä on erittäin suuri merkitys myös ruoan tuottajalle. Toinen on se, että nykyiset markkinat, jotka eivät toimi oikeudenmukaisella tavalla, elintarvikemarkkinat tuottajien suuntaan, ne laitetaan toimimaan. Molemmissa tai kummassakaan näissä ei ole fiskaalisia vaikutuksia. Toivon, että ne laitetaan mahdollisimman nopeasti liikkeelle, eikä odoteta EU:ta apuun tässä asiassa, vaan ollaan proaktiivisia. Kolmas asia on se, että viljelijöitä piinaava hallinto, jota me olemme kaikki olleet kehittämässä, minuutti täynnä, niin sen vähentäminen ja kaventaminen on myöskin yksi, joka ei myös maksa mitään, ja myönteisiä vaikutuksia saa aikaan. Ministeri Koskinen. Niin, arvoisa herra puhemies, jos näistä kolmesta asiasta otan kopin kahdesta, kilpailuasiat kuuluu ministeri Ihalaiselle. Ensinnäkin alkuperämerkinnöistä, mitä aiemmin totesin, että EU:ssa on oma lainsäädäntö, joka tulee velvoittavaksi meille, meidän mielestä valitettavan hitaasti. Ja tässäkin viesti on ollut se kentällä, että vapaaehtoisesti saa merkitä koko ajan. Ja kaupasta onneksi tänä päivänä ja ravintolastakin löytyy hyviä esimerkkejä siitä, että on haluttu vapaaehtoisesti kertoa kuluttajille, mistä tuote on peräisin, millä tavalla se on tuotettu ja niin edelleen. Eli monessa paikassa tällä ruualla on ihan konkreettisesti kasvot jopa niissä pakkauksissa. Se on hyvä asia, toivottavasti tämä menee eteenpäin. Ja byrokratiaan liittyen samaa mieltä edustaja Lepän kanssa siitä, että aivan liian paljon meillä on hallinto ja byrokratiaa, ja yksi paikka, missä sitä arvioimme uudelleen järjen kerran, on tuleva maatalousuudistus. Ja onneksi nyt myös monissa muissa jäsenmaissa on havaittu huomaamaan siitä, että ehkä näitä asioita voisi tehdä vähän yksinkertaisemminkin ja myös vähän halvemmalla. Ja tämä on yhteinen savotta, mikä on meillä kaikilla edessä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Ahvenjärvi. Arvoisa puhemies, nykyinen eduskuntavaaleissa sovellettava vaalipiirijako ei kohtele suomalaisia tasavertaisesti. Järjestely, jossa joillakin alueilla vain suurimmilla puolueilla on käytännössä mahdollisuus saada oma ehdokkaansa läpi ilman vaaliliittoa, ei toteuta demokratian henkeä. Eilen sovittu uudistus Itä-Suomen vaalipiirijaon muuttamisesta ei riittävästi korjaa tätä vaalijärjestelmämme epäkohtaa. Viime eduskuntavaaleissa Satakunnan vaalipiirissä äänikynnys nousi jo yli 10%. Vuonna 1987 Satakunnasta valittiin 13 kansanedustajaa. Viime kevään eduskuntavaaleissa edustajia valittiin enää 9. Vuoden 2015 vaaleissa valittavien edustajien määrä saattaa laskea jo 8. Nykyinen vaalipiirijako Satakunnassa ylläpitää siis
rakenteellista harvainvaltaa järjestelmän suosiossa suuria puolueita. Kysynkin oikeusministeri Henrikssonilta, millä perusteilla eilen sovitussa vaalipiiriuudistuksessa puututtiin pelkästään Itä-Suomen vaalipiireihin ja jätettiin muut järjestelmän epäkohdat korjaamatta? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, tässä on koko hallituksen päätöksestä kysymys. Voisin todeta sen, että suhteellisuus selvästi paranee nyt, kun Itä-Suomessa yhdistetään vaalipiirit niin, että Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjala yhdistyy ja Etelä-Karjala ja Kymi yhdistyy. Etelä-Savo, anteeksi. Näin ollen tämä piilevä äänikynnys alenee huomattavasti ja se on tässä se pääasia. Suhteellisuus toteutuu tässä tämän jälkeen paljon paremmin kuin mitä nyt on ollut tilanne. Ja pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Soini. Mies, kyllä tämä on surullista hallitusvallan käyttöä. Viime vaalikaudella silloisen oikeusministeri Tuija Braxin johdolla neuvoteltiin hyvä ratkaisu, joka ei kelvannut SDP:lle. Se olisi toteuttanut suhteellisuutta paljon paremmin. Nyt hallitus sanelee jälleen, miten pitää tehdä. Vain kaksi lyödään yhteen kysymättä keneltäkään mitään jättämällä parlamentaarinen oppositio valmistelun ulkopuolelle. Tämä on 100-vuotisessa Suomen historiassa täysin ennenkuulumatonta. Tämä jää. Tämän jälkeen Satakunta, Lappi ja Keski-Suomi jäävät vielä korkean kynnyksen alle. Mutta voimmeko me edes kuvitella sellaista päivää, että Keski-Suomi vaikka yhdistettäisiin Vaasaan ja sitten heikennettäisiin RKPn asemaa? Emme voi edes kuvitella sitä. Miksi tästä parlamentaarista periaatteesta poikettiin, että oppositio jätettiin täysin tämän valmistelun ulkopuolelle? Pääministeri Katainen. Herra puhemies. Täysin historiallista on se, että on saatu tehtyä päätös vaalipiirijaon muuttamisesta. Viimeiset 30 vuotta sitä on yritetty, vai 35 vuotta, ja syystä tai toisesta siitä ei ole koskaan päätöksiä saatu ennen eilistä päivää. On totta, että meillä on tämän Itä-Suomen uudistuksen jälkeenkin ongelma-alueita, Satakunta, sitten toisaalta toisenlainen ongelma Uusimaa, eli jos haluaisimme saada tasasuuruisempia ja suhteellisuutta tasaisesti toteutettuja vaalipiiriä, niin tätä alhaisen äänikynnyksen aluetta pitäisi myös tarkastella. Mutta eilen pääsimme lopputulokseen siinä, että kaikkein eniten haitallinen ongelma pystyttiin poistamaan. Eli itäsuomalaisilla äänestäjillä on nyt yhdenvertaiset demokraattiset oikeudet kuin valtaosalla muita suomalaisia. Eli tähän saakka ongelma on ollut se, että Itä-Suomessa on pitänyt saada jopa 14% ääniä, että puolue saa yhden kansanedustajan paikan. Se ei ole oikein, se on ollut erittäin väärin. Muutos on ollut tähän saakka vaikeaa, eilen saatiin hyvä päänavaus muutokselle. Edustaja Kiviniemi. Hieman pätkii, kyllä päästiin vaalipiiriuudistuksesta edellisen hallituksen aikana yhteisymmärrykseen, ja ero tähän nyt tehtyyn uudistukseen oli siinä, että se oli kokonaisuudistus, ja myös se, että sitä valmisteltiin parlamentaarisesti. Hallitus on muutenkin heittämässä syrjään kokonaan tällaisen sovittelevan parlamentaarisen valmistelun, keskittää, pakottaa ja sanelee. Ja on vaarana tietenkin, että tällä tavalla toteutettuna käy niin, että Itä- ja Pohjois-Suomessa, erityisesti tuolla Itä-Suomessa, ihmisten äänestysaktiivisuus entisestään heikkenee, kun käy niin, että edustajat jatkossa todennäköisesti valitaan vain näistä suurista kaupungeista. Mutta on myös ennenkuulumatonta se, että hallitus tällä tavalla valmistellen tekee ikään kuin itselle hallitukselle sopivaa vaalipiiriuudistusta, kun unohtaa kokonaan opposition. Kyllähän meillä tällaisista esimerkkejä on vaikkapa itänaapurista. Ja hajottaa Savon samalla. Ja pääministeri Katainen. Arvoisa herra puhemies, minusta on aivan käsittämätöntä, jos joku vastustaa sitä, että itäsuomalaisille annetaan yhdenvertaiset demokraattiset oikeudet. Eli että tämä nykytilanne olisi parempi, missä eteläsavolaiset äänestäjät joutuvat tilanteeseen, missä liki 14%, vai oliko se jo yli 14%, pitää puolueen saada, että saa yhden kansanedustajan. Uudellamaalla tarvitsee
saada noin 3% kannatuksen, jotta saa yhden kansanedustajan. Tämä ei ole missään suhteessa kohtuullisuuteen, tämä nykytilanne. Pohjois-Savossa, Pohjois-Karjalassa on ihan vastaavanlaiset ongelmat. Jos tätä nykyjärjestelmää joku puolustaa, niin kyllä minä kerta kaikkiaan ihmettelen. Siis kerta kaikkiaan ihmettelen, millä perusteella voidaan puolustaa nykyjärjestelmää. Nyt tämä ongelma on poistettu. Kaikki ongelmat eivät ole Suomesta poistuneet vaalipiiriuudistelmankaan osalta, mutta iso osa ongelmista poistui. Itäsuomalaisilla on nyt paremmat demokraattiset oikeudet kuin viimeisten vuosikymmentä aikana. Edustaja Soini. Puhemies, ei sitä kukaan vastusta, että tehdään oikeudenmukainen vaalilaki. Tässä on ministeri Tuija Brax, jonka johdolla tehtiin parlamentaarinen työ, jossa äänten suhteellisuus olisi parantunut aivan vallankumouksellisesti, vaikka se kokoomukselle tunnu termi sopivan. Tämän te teitte, koska te pystyitte tekemään sen niin, että yhdistettiin kaksi vaalipiiriä, mutta te ette pysty saattamaan Satakuntaa, Lappia ja Uuttamaata siihen muuta kuin perustuslain muutoksella, koska se menee niin isoksi. Onko Suomessa siirrytty sellaiseen aikaan, että hallitus piirtää vaalipiirien rajat? Pääministeri Katainen. Ja puhemies, niin kuin totesin, näitä on yritetty tehdä 30-35 vuotta. Ja se ei ole tähän mennessä onnistunut niin, että se olisi joskus laitettu myös täytäntöön. Nyt se onnistuu. Niin kuin totesin, niin koko uudistus ei ole tässä, tai tämän vaalikauden uudistukset on tässä, mutta seuraava hallitus sitten jatkaa tästä niiden ongelmien parissa, jotka vielä jäljelle jäi. Edustaja Backman. Perustuslakia ja vaalilainsäädäntöä pitää muuttaa hyvin harkiten ja pitkäjänteisesti. Tältä osin on hyvä, että nyt on palattu tässä perusmallissa vanhaan tuttuun turvalliseen vaalipiirijärjestelmään, vaikea moniselkoisen viime kauden uuden keksinnön asemesta. On myös tarpeen, että kun väestörakenne muuttuu, niin ei vain kuntarakenne muutu, vaan myös vaalipiirit tältä osin pistetään ajan tasalle. Tältä osin on tarve tehdä vaalipiiriuudistuksia. Kuitenkin näissä uudistuksissa on tärkeää se, että niissä kuullaan alueen omaa tahdonmuodostusta. Ja kysyn hallitukselta, onko ensinnäkin nyt niin, että tällä vaalikaudella ei enää muita muutoksia tähän järjestelmään tule? Ja voiko hallitus ja seuraava hallituksen puolesta antaa lupauksen, että silloin kuullaan myös alueiden omaa tahdonmuodostusta? Pääministeri Katainen kakkoshallituksenkin puolesta ilmeisesti. Arvoisa puhemies, tämän vaalikauden aikana ei tule enää uusia uudistuksia tai muutoksia tähän vaalipiirijakoon. Se on nyt tässä. Seuraavan hallituksen puolesta en uskalla luvata yhtään mitään, mutta kyllä me jokainen tunnistamme ne kipukohdat. Eli vastaava ongelma, mikä Itä-Suomessa on, näyttää muodostuvan tai jo muodostuneen Satakunnan vaalipiiriin. Ja sitten toinen on se, että tällä Uudellamaalla demokratia, jos voisi sanoa, niin toimii vähän liiankin hyvin, ainakin verrattuna muihin Suomen vaalipiireihin. Ja jos haluttaisiin, niin kuin aika moni haluaa, että on tasavertaiset oikeudet, eli että puolue tai joutuu saamaan saman verran ääniä tai saman kannatusosuuden saadakseen yhden kansanedustajapaikan, niin sitten voi olla syytä jakaa Uudenmaan vaalipiiriä. Niin, että äänikynnys täällä ehkä hieman nousisi, mutta katsotaan, se on sitten seuraavan hallituksen murhe, kuinka siinä edetään. Edustaja Kiviniemi. Että pääministeri ei tunnu muistavan sitä, että viime kaudella päästiin sopuun ja tehtiin aivan kelpo malli vaalipiiriuudistukseksi, niin nyt väititte, että tässä kaikki ovat vastustamassa kokonaan tätä uudistamista. Me osoitimme viime vaalikaudella, että me haluamme löytää toimivan mallin, mutta nyt hallitus löysi keskenään tällaisen epäkelvon mallin, niin pitää myös osata kantaa vastuu siitä, kun kritiikkiä tulee siitä, että ei tehdä järkevää toimintakykyistä vaalipiiriuudistusta. Tästä tässä, arvoisa pääministeri, on kyse. Ja on kyse myös siitä, että ei voi olla niin, että näin isoissa asioissa ikään kuin jokainen hallitus voi sitten uudella vaalikaudella tehdä mitä sattuu näille vaalipiireille. Siihenhän tämä saattaa pahimmassa tapauksessa johtaa. Eli hallitus on nyt myöskin, koska tämä ilmeisesti oli hallituskysymys vihreille, niin pienen kiristyksen ja sitten kokoomuksen pakottamisen jälkeen tällaisen epäkelvon ratkaisun löytänyt. Pääministeri Katainen. Se puhemies, joo, se pitää paikkansa. Viime hallituskaudella löydettiin ratkaisu. Tämän nyt saavutettu ratkaisuetu on se, että
tässä pitäydytään perinteisessä vaalipiirissä. Ja se on yksinkertaisempi. Se on kiistatta yksinkertaisempi ratkaisu. Viime vaalikaudella löytyy ratkaisu, oli myös loogisesti toimiva ratkaisu, jokseenkin monimutkainen. Mutta olen kyllä edustaja Kiviniemen kanssa siitä ihan samaa mieltä, että ei meillä voida mennä semmoiseen systeemiin, jossa joka hallitus muuttaa periaatteita tai vaalipiiriä. Ja sen takia tämä hallitus teki tämän ratkaisun, joka on yksinkertainen. Se vahvistaa suhteellisuutta, tuo itäsuomalaisille paremmat, huomattavasti paremmat demokraattiset oikeudet, eli äänikynnys laskee, ja näin ollen tämän nykyjärjestelmän puolustaminen, siinä ei oikeastaan mitään arvoa. Edustaja Kataja. Arvoisa puhemies, ymmärrän sen, että vaalipiiriuudistuksessa moni edustajakin kysyy ne kolme klassista kysymystä. Miten minulle käy, miten minulle käy, miten minulle käy. Ymmärrän kyllä, että tämä koskee myös eräitä satakuntalaisia edustajia, mutta onko hallitus ottanut huomioon, että liian suuret vaalipiirit voivat nostaa kynnystä asettua ehdolle ja nostaa kampanjakuluja aivan kohtuuttomasti? Näin ei varmaankaan käynyt Itä-Suomessa, mutta Länsi-Suomessa näin olisi epäilemättä käynyt. Jotta niin ei jatkossa olisi myöskään Uudellamaalla, niin aikooko hallitus vielä tällä vaalikaudella edistää Uudenmaan vaalipiirin jakamista? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, vaalipiiriuudistukset ovat tämän hallituksen osalta tässä, eli uusia ratkaisuja ei tällä vaalikaudella tulla tekemään. Varmastikin kun vaalipiirit muuttuvat, niin myös vaaleja käydään vähän toisella tavalla. Eli ihmiset keskittyvät varmasti joillekin alueille, niin kuin tapahtuu jo tälläkin hetkellä eri vaalipiireissä. Sitähän lainsäätäjä, mikä hallitus ei voi sanoa, mitenkä vaaleja pitää käydä, jokainen ehdokas se omalta osaltaan ratkaisee, mutta vaalipiirin muutokset johtavat luonnollisesti siihen, että katsotaan, miten vaaleja on syytä tarkoituksenmukaisinta käydä uudessa laajenevassa vaalipiirissä. Että kyllä tämä elämä tämän kantaa ja kestää, ei tässä mitään fataalia tapahdu. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Modig. Arvoisa puhemies, mun kysymykseni koskee siis ACTA-sopimusta, eli Suomen jo allekirjoittamaa usean maan välistä väärennösten leviämistä ehkäisevää kauppasopimusta. Taistelu piratismia vastaan on totta kai tärkeää, mutta tämän sopimuksen valmistelu ja vaikutukset on herättänyt paljon huolta ja kysymyksiä kansalaisissa niin Suomessa kuin ympäri maailmaa. Sopimusta kuvaa aika hyvin se, että sopimuksen raportoija Europarlamentille irtisanoutui tehtävästään protestina valmistelun salailulle, ja EU-komissio keskeytti sopimuksen vahvistamisen selvittääkseen, rikkooko sopimus EU-kansalaisten perusoikeuksia. Mä kysyisinkin teiltä, ministeri Stubb, onko Suomen kanta edelleen sopimuksen vahvistaminen, ja miten te vastaisitte kansalaisten huoleen sopimuksen vaikutuksista oikeusturvaan ja sananvapauteen? Ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, kyseessään on siis ACTA-sopimus, eli väärentämisen vastainen kauppasopimus, jonka Suomi on yhdessä 21 jäsenmaan, EU-jäsenmaan kanssa allekirjoittanut. Neuvotteluja on käyty pitkään, siinä on ollut mukana myös meiltä sisältä 5 ministeriötä, ollaan käyty erilaisia kuulemisia ja myös eduskunta on ollut mukana tässä prosessissa. Kaiken tämän sanottua, niin komissio on oikeutetusti vienyt asian EU-tuomioistuimeen uudelleen arvioitavaksi. Me emme ole hallituksessa lopullista kantaa asiaan ottaneet, vaan tulemme käsittelemään sitä huomenna EU-ministerivaliokunnassa, jossa ehdotan, että me lykkäämme tämän sopimuksen ratifiointia siihen saakka, kun EU-tuomioistuin on antanut oman lausuntonsa ja päätöksensä siitä, millaisia vaikutuksia tällä sopimuksella on. Jatkamme tätä kyselytuntia hiukan yli 5, koska pääsimme aloittamaan vähän myöhässä. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tähän aiheeseen ottaa osaa esittämällä lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Modig.
Arvoisa puhemies, kiitos ministerille vastauksesta. Hyvä, että sopimusta arvioidaan uudelleen, mutta miten te ministerinä ja sopimuksen hyvin tuntevana vastaatte kansalaisten huoleen siitä, että miten tämä vaikuttaa oikeusturvaan ja sananvapauteen? On esitetty huolta siitä, että Tullilla on oikeus takavarikoida tietotekniikkaa. On esitetty huolia siihen, että tämä vaikuttaa kehitysmaiden mahdollisuuksiin käyttää edullisempia rinnakkaislääkkeitä. Lista on pitkä ja varmaan osittain ihmisten pelko ja nämä huolet tulee siitä, että ei ollut tarpeeksi avoin tämä prosessi ja kansalaisyhteiskunta ei päässyt mukaan keskusteluun. Voitteko te sanoa jotain, joka poistaa tämän huolen ihmisten mielestä, ministeri Stubb? Ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, kyseessä todellakin väärentämisen vastainen sopimus, jossa liittyy erittäin paljon väärää tietoa tällä hetkellä. Tämä sopimus ei millään tavalla mahdollista sitä, että matkatavaroita viranomaiset takavarikoivat, ottavat kännykän haltuunsa tai tietokoneen. Sen takia meidän pitää jatkaa tätä julkista keskustelua, sen takia komissio jatkaa julkista keskustelua ja sen takia tämä koko prosessi oikeastaan lykkääntyy ainakin vuodella, ehkä jopa puolella toista vuodella. Lopullisen sinetinhän tähän tietysti Euroopan unionin puolelta antaa Euroopan parlamentti, mutta me etenemme aivan normaalissa lainsäädäntöjärjestyksessä, eli hallitus valmistelee esityksen, jonka valmistelua ei vielä olla aloitettu, koska tilanne on kesken, ja sen jälkeen eduskunta tästä loppujen lopuksi päättää. Mutta tästä liikkuu erittäin paljon väärää tietoa valitettavasti. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, todennäköisesti yksi syy siihen, että ACTA-sopimuksesta liikkuu niin paljon ehkä ylimitoitettujakin pelkoja, on se, että sitä valmisteltiin vuosikausia täysin salassa. Ja tästä salaisesta toiminnasta sekä valtioneuvosto että eduskunta että Euroopan parlamentti ovat moneen otteeseen huomauttaneet. Ainoa tapa puuttua tämän kaltaisiin huoliin vastaisuudessa on se, että kaikki tämän kaltaiset kansainväliset sopimukset valmistellaan mahdollisimman avoimesti. Ja kysyisinkin valtioneuvoston jäseniltä näkemystä siitä, miten turvataan, että merkittävissä kansainvälisissä sopimuksissa kansalaisilla ja parlamenteilla on riittävä mahdollisuus oikean tiedon saantiin. Ministeri Stubb. Herra puhemies, silloin kun neuvotellaan kansainvälisiä sopimuksia ja on ristiriitaisia intressejä, niin haetaan jatkuvasti tasapainoa sen välillä, miten avoimia kyseisissä neuvotteluissa voidaan olla ja sitten sen välillä, miten voidaan saada omat tavoitteet läpi. Uskallan kuitenkin varovasti tässä tapauksessa väittää, että olemme edenneet aivan normaalilla tavalla eduskuntaa informoiden. Se varmistus loppupelissä tulee siitä, että nyt kun tästä on syntynyt pidemmälle menevä julkinen keskustelu, niin me etenemme aivan normaalilla tavalla ja lopullisen päätöksen tekee eduskunta. Haluan vielä yhden asian viestittää ja se on se, että meidän analyysin mukaan Suomen tai Euroopan unionin lainsäädäntöä ei tarvitse millään tavalla tiukentaa tai muuttaa tämän ACTA-sopimuksen myötä. Kyse todellakin siitä, että me varmistumme, että suomalaiset tekijänoikeudet ja muut turvataan. Edustaja Männistö. Arvoisa puhemies, sisällöllisesti tämä ACTA-sopimus ei suoranaisesti määritä näitä immateriaalioikeuksia, vaan ainoastaan niiden toteutumisen valvontaa, eikä se ilmeisesti Suomen lainsäädäntöön suoraan toisi merkittäviä muutoksia, mutta voi kyllä nähdä riskejä, aivan kuten edustaja Modigkin täällä, siinä, mikäli teknologia kehittyy nopeasti, ja me sementoimme kansainvälisesti liian jäykäksi järjestelmän, jolla immateriaalioikeuksia valvotaan. On kuitenkin selvää, että musiikin ja elokuvien tekemisellä on voitava elää ja laillisesti, joten kysyisinkin nyt valtioneuvoston jäseniltä mielipidettä siitä, miten me voisimme edistää näiden laillisten jakelukanavien syntyä, etenkin verkkopohjaisten sellaisten, jotta tämä ongelma ylipäätään vähenisi. Ja ministeri Arhinmäki. Arvoisa puhemies, tärkeä keino siihen, että kulttuurin tekijät saa toimeentulon työstään, on se, että meillä on helposti käytettäviä luvallisia kanavia, jota kautta tietoa, kulttuurielämyksiä saadaan otettua vastaan ja toisaalta niistä saadaan myös niistä kuuluva korvaus. Ja sen vuoksi me ollaan ministeriössä pyritty edistämään kaikenlaisia hankkeita, joissa yritetään luoda entistä parempia kanavia siihen, että miten musiikkia, miten
elokuvia, erilaisia tiedostoja voi luvallisesti ladata ja niistä kohtuullinen korvaus tekijöille myös tuottaa. Spotify on esimerkki siitä, että minkä tyyppisiä ratkaisuja pitää kehittää. Mutta sen sijaan esimerkiksi se, että pyrittäisiin nettiä sensuroimaan, niin mä en usko, että se tuottaa tuloksia, vaan nimenomaan näiden positiivisten keinojen kautta pitää lähteä hakemaan ratkaisuja. Ja viimeinen kysymys tähän aiheeseen, edustaja Kumpula-Natri. Arvoisa puhemies, on hyvä kuulla, että hallitus myös käsittelee tuota sisältöasiaa uudelleen, sillä itsekin kun alkoi näkymään töihin tullessa spreijattuja Stop Acta-merkkejä kadulla, niin huomasin viimeistään silloin kansalaiskeskustelun käynnistyneen ja tarkistin, niin eduskunnalle ei ole ollut asiaa mahdollisuutta ottaa kantaa yli vuoteen, eli ei kertaakaan tämän eduskunnan aikana, ja sen takia ainakin, että suurille valiokunnalle tulee tieto ja sitä kautta erikoisvaliokuntiin mahdollisuus asiaa käsitellä, niin on hyvä. Myös ehkä tilanteen päivittämisen vuoksi. Olisi mielenkiintoista myös miettiä sitä, että on Suomi puhunut paljon eurooppalaisen kasvun osuudessa digitaalisesta agendasta ja mahdollisuuksista tähän, ja huomataan, että on aika tahmeaa tämän asian edistäminen muun muassa näiltä osin, niin miten tästä voidaan kokonaisuudesta saada koppi. Sillä totta kai tekijänoikeuksia tulee suojella, mutta eikö nämä aika kovia nämä keinot ole, että voidaan ihminen kokonaan leikata verkosta pois epäilystä, vaikka sitten jälkeenpäin tulisi korvauksia. Monelle meistä päivittäinen yhteys nettiin on työn ja ihan henkilökohtaisen elämän kannalta lähes perusoikeus. Ja minuutti. Ja ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, ensin noteraan, että 4 asiaan perehtynyttä kysyjä ovat kaikki erittäin aktiivisia sekä Twitterin että Facebookin käyttäjiä. Kiitos kysymästä. 2 huomiota vastaukseen. Ensimmäinen väite siitä, että voidaan nettiyhteydet katkaista aktan perusteella, on minun mielestä faktuaalisesti väärä. Eli se kuuluu tähän osaan disinformaatiota, joka tällä hetkellä aika paljon tästä aktasta liikkuu. Sen takia siitä pitää keskustella. Toinen kysymys. Kysyjä on täysin oikeassa digitaalista sisämarkkinoista. Se on erittäin tärkeä kokonaisuus tällä hetkellä, joka parhaimmillaan toteutuessaan lisäisi Euroopan laajuista BKT:tä 4%. Valitettavasti Yhdysvallat ovat meitä näissä digitaalikysymyksissä, eli applikaatioissa ja muissa noin 10 vuotta edellä, ja sen takia olemme hallituksen puolelta vieneet asiaa eteenpäin muun muassa Eurooppa-neuvostotasolla. Ministeri Kiuru. Puhemies, kiitän edustaja myös tästä digitaalisen agendan nostamisesta keskusteluun, nimittäin sekä tämä, mutta monet muut tekijät, jotka tulevat jatkossa vaikuttamaan erittäin merkittävästi viestinnän tulevaisuuteen, ovat itse asiassa jatkuvasti tekeillä. Erityinen operaattori tässä on EU itse, jossa pyritään oman regulaation kautta parantamaan kansainvälisesti viestinnän tulevaisuutta. Ja täällä on paljon isoja kysymyksiä, joissa on syytä olla hereillä. Olemme sekä pääministeri että minä viestintäministerinä ja me Eurooppa-ministeri olleet vahvasti mukana digitaalisen agendan kehityksessä. Ja siellä on paljon sellaisia haasteita, joihin on hyvä etsiä valmisteltua kansallista linjaa. Ja yksi ainut ei ole tekijäoikeudet, vaan monet muut kysymykset, jotka täällä rintamalla ovat isoja tulevaisuuden kysymyksiä. Ja tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ja myös kyselytunti on tällä erää päättynyt. Siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia...